Moikka kaikki! Mä ajattelin nyt tehdä tämän mun Helmerin esittelyvideon ja mä joudun ikävä kyllä nyt kuvaa tämän mun puhelimella, koska se mun videokamera tosiaan ei tällä hetkellä toimi ja siinä korjauksessa saattaa mennä aikaa, joten mä ajattelin, että parempi tehdä tää nyt tällä kännykällä sitten, kun ei ole nyt muutakaan. Tai sitten se menisi varmaan hyvällä tuurilla ensi vuoden puolelle. Niin mä ajattelin, että tehdään tää nyt sitten näin, vaikka tää laatu nyt ei ole kauhean hyvä, mutta saatte ideasta kiinni. Eli mulla on tässä päällä yleensä aina mulla on mun UV-lamppu. Ja sitten tää nyt aina seikkailee. Tässä on siis isopropanolia. Tää on tämmönen pumppupullo. Käytetään siis pyyhkäisyyn. Ja ensimmäisessä laatikossa niin mulla on täällä geelit ja siveltimet. Eli mulla on tällaisissa taskuissa näitä siveltimiä. Täällä on erikseen, tässä on nämä Mosaikin One Stroke siveltimet ja sitten täällä on kaikkia random siveltimiä. Niitä myös lojuu tuolla pöydillä aika hyvin. Sitten täällä on kaikki mun geelit ja sitten tossa on kaikki primereita, freshenereita, kynsinauhaöljyä, sitten on akryylinesteitä ja sitten täällä takana on muutama akryylipurkki ja Nufun pari akryyliä ja Mereneidin ja. Semmoista tää nyt on ihan kauhean epäjärjestyksessä, mutta ei voi mitään. En jaksa siivota sitä. Sitten tässä on mun lakat. Tässä on pääosin kaikki merkkilakat. Tai niin sanotusti merkkilakat. Eli täältä löytyy mun China Glazeit, OPIt. Sitten täällä on esimerkiksi näitä Catherine Arleyn hololakkoja. Sitten Model Zoneja. Sitten on Nufut. Niitä onkin aika hyvin kertynyt. Sitten on muun muassa Clean Coloria, Color Clubia. Sitten on Goshia, Orlia ja sitten muutamia yksittäisiä. Ei nyt välttämättä merkkilakkoja, mutta nämä on yleensä semmosia, mitä mä käytän eniten. Ne on tässä toisessa. Sitten täällä on semmosia, mitä mä vähemmän käytän. Täällä on Conadin leimauslakkoja, jotain Dependin minilakkoja plus kaikkea muuta halpislakkaa. Sitten täällä on nämä mun eBay-geelit. Tää on vähän kaatunut. Ja sitten täällä on mun Nufun akryylijauheet. Se yksi toi puuttuva pyöri tuolla geelilaatikossa. Sitten tää ihana glitterilaatikko. Täällä on myös nyt tää mun muottirulla, kun se nyt ei mahtunut muualle, mutta ne saa nyt olla siellä. Mut siis tosiaan täällä on glittereitä joka lähtöön. En ole ihan nyt lähiaikoina laskenut, että paljon niitä on, mutta niitä on tällä hetkellä itse asiassa 5 tulossa joku 20 purkkia lisää, et ei ihan heti tule loppumaan. Näissä oli ennen semmonen pieni niin kuin värijärjestys, mutta nyt kun mä olin tuolla koulutuksessa, niin mä kahmasin sieltä mukaan kauhean kasa ja skippasin ne vaan tuohon päälle, niin nyt tää ei näytä kauhean järjestelmälliseltä, mutta en ole muutenkaan kauhean järjestelmällinen, niin mä ajattelin, että ihan turhaa näitä, kun mä kuitenkin joudun kaivelemaan tuolta alta kaikki erilaisia, niin sinänsä ihan turhaa laittaa järjestykseen, kun ne on sekaisin kuitenkin sitten jonkun ajan päästä. Mutta täällä näitä on vaikka kuin paljon. Tässä on itse asiassa muutamat uudet tämmöiset Sinan glitterit, mitkä tilasin Caesarilta. Ne oli tarjouksessa, olisikohan ne ollut jotain 3 € purkki. Ja mun pitää ottaa näitä nyt kokeiluun. Katsoa vähän millaisia ne on. Sitten mulla oli vielä tämmönen vihreä kans siinä. Pitää ne kokeilla sitten. Ja sitten täällä on näitä, mitä mä ostin messuilta, tällaisia putkiloita. Ja ostin messuilta kans tämmöstä hologrammijauhetta tai tämmöstä. Mä ajattelin ehkä käyttää Franken lakkoihin. Mä just tilasin kauhean määrän kaikki niitä tarvikkeita. Niin mä ajattelin sitten tätä ehkä niihin laittaa. Mulla on kans vihreänä tällainen, mutta en nyt jaksa etsiä sitäkään täältä. Sitten on kaikki mun muut koristelujutut. Tää on kans tämmönen hirveä epäjärjestys. Mä yritin pitää tätä eka myös järjestyksessä, mutta sitten mä totesin, että se on ihan yksi hailee, koska mä joudun kuitenkin kaivaa tuolta jostain pohjalta just sen yhden, minkä mä haluan. Niin totesin, että mä pidän sen sit vaan näin ja kaivelen täältä aina sitten, kun tarviin. Täältä löytyy waterdekaleita ja sitten täällä on muun muassa ihanalta Tikeltä saamieni höyheniä, joita pitäisi kans kokeilla. Ja täällä on siis ihan kaiken näköistä. Tässä kanssa Caesarilta tilattu tämmönen leimauslaatta. Ja
Mitähän täältä löytyy, timantteja ja jotain Decoden juttuikin siellä on, ja noita kuorrotteita on täällä näemmä väärässä laatikossa, mutta ei se mitään. Sitten täällä on mun kaikki tällaiset viilat, tuolla desinfiointiainetta, tippejä. Tää on vähän tämmönen sekalainen laatikko. Mulla oli ennen muotit myös tässä, mutta sitten kun mä tilasin näitä viiloja lisää, niin nyt nää vie niin paljon tilaa, että mun muotit ei enää mahu. Joten muotit nyt saa olla sitten vähän missä on. Joten te varmaan huomasitte, että tää alkaa käymään vähän ahtaaksi tää helmeri mun käyttöön. Ja mulla sitten yleensä aina lojuukin täällä vähän kaiken näköistä ympäri huonetta ja muuta. Ja niin. Mutta tällainen tällä kertaa. Mä näytän sitten jossain edellisessä videossa noin mun Decoden jutut. Tää oli tämmönen ihan pikainen video. Näytän sitten joskus ihan parempilaatuisella videolla noin mun Decoden jutut. Ja sitten mä voin uudestaan tehdä tästä helmeristä semmosen hyvän videon, että näkyy sitten vähän paremmin ja voin käydä vähän tarkemmin läpi, mutta mä en nyt tällä kännykällä viitti, kun menee muutenkin kauan ladata tää sitten ja muuta, niin Mutta tällaista tänään ja katsellaan sitä Decoden juttua sitten, kun mä tässä nyt jaksan ja ehdin senkin tehdä. Niin. Mutta tässä siis toivopostauksena helmerin sisältö.